No, oikein hyvää iltaa kaikki. Tässä Miika, ps ja Soro95. Nyt kerron tapukokoosta ja tästä alovan eventistä. Itse olen suorittanut sen ja sain tapukokoon tänään. Sanotaan näin, että se on Melemelle saarten suojelija, että sen mä tiedän, kun mä oon nähnyt sen ihan Pokemonnoissa noissa jaksoissa niin monta kertaa, niin mä tiesin, mikä se on. Niin, jos tota, joku ei ole vielä sitä tehtävää tehnyt, niin kannattaisi nyt alkaa tekemään, koska tänään se... Tänään on vaan se eventti, ei se niin pitkään kestä, että tuota... Vähän niin kuin uuttakin niin kuin, että, että Oletteko te tehneet jo sen eventin, mikä tänään alkoi kymmenen aikaan? Ja, ja Ja onko teillä jo tapu koko? Koska mä itse sain sen tänään kun yhden aikaa osallistuin raidiin niin, niin niin sain sen silloin niin tota et vähän niinku, niinku sinänsä haluan nyt teille tässä kertoa sitä että kaikki nämä eventtipokemonit piti niinku napata ja sitten kehittää. Mä kehitin jo osan, mutta Ten ihan kaikkea on vielä, mutta mut hei jos kellään vielä ei ole tapu kokoa, niin Raidein vielä tulee sitten jossakin vaiheessa, elikkä huomenna varmaan, että tuota jos ei mitään yllätyksiä tapahdu, niin tuota... Niin, niin. Mut, tässä oli kaikki tältä kerralta tänään, niin ei muuta kuin hyvää illan jatkoa ja me palaamme asiaan huomenna sitten jukurien ja kärppien välisen ottelun ennakkotunnelmissa. Siihen asti moi moi ja Tilatkaa mun kanavani ja superjudokat-kanava myöskin, kanava siis niin. Niin, niin. sieltä katsomaan kaikenlaisia videoita, mitä ette ole vielä nähneet, niin sinne vaan katselemaan. Mutta mä palaan huomenna asiaan ja siihen asti moi moi ja poikaa hyvin.